Pyysi, tai siis Paitsi lähetti mulle kissani. Paitsi lähetti mulle pakettia, että pitäis pilkkihommia testata, niin tää nyt meni tänne, mutta nää on hupparia. Kuulepas Katti. Katti menee tuon noin. Niin hupparia tuli sieltä ja mikäs kokoa tää on? LK-hupparit ja näköjään tasurivapaa. Siitä ja kuulepas kissa. Sitten lisää tasurivapaa. Sohjokauhaa tuli sieltä ja näitä pilikkejä nyt on sit sen verran, että mä oikeastaan tiedä millä mä pilikin tänä vuonna. Tää kevät pilikitään luultavasti kyllä näillä vehkeillä. Siinä on perhokellaan noihin pilkkikelot ja toinen perhokellaan saa rakennettua 2 vappaa tuosta ja jikiä, lisää jikiä. Sitten on näitä tasureita. Kissa kyllä tykkää ne kai noista vaatteista. Niin. Siinä on isompaa tasuuri. Siinä on tämmönen kevennetty. Mitä sä touhuat sulle? Sitten siinä on värsyväriä, liukupilikki Väinö. Kaikki värit kyllä löytyy noista jikeistä. Sitten siinä on tämmöistä Väinö kevennetty. Aika hyvän kokoinen. Mitäs se on? 9 senttisiä Väinö. Kyllä minä testaan näitä sitten tän kevät. Liukupilikkiä lisää ja onks tässäkin? On se liukupilikkiä ja jikiä ja on niin paljon värejä. Mä kyllähän näillä ikeilläkin koitan pilikkiä. Mä tykkään pilkkiä ikeillä. On niin paljon kamaa, että en mä nyt tiedä mistä mä aloitan. Lisää jikiä. Siinä on siniselkästä, sopis kirkkaaseen veteen ja sitten ärsy. Tuo voi olla hyvä väri toi kultainen. Pienempää jikiä, nää on näppärit. Tehkeitä. Lisää liukupilikkiä. 9 senttistä muikku. Tai kuore periaatteessa väri on tullut. Ja sekin on tommonen kuoritapainen. Ärsyväripää kevennettyä lisää siinä. Siinäkin on hyvä väri. Toi on kyllä hyvä väri. Valossa näkyy vähän eri lailla sitten. Mitäs nää? Nää on morri. Onks nää? Mikrojikihedi. 5 grammasia jikipäitä. 3 senttisiä jikejä. Siinä taas on. Kyllähän tää paketti on kyllä melkoinen. Mitäs täällä? Pipookin. Täällä on pipookin perhana. No niin. Näistä rakennetaan nyt sitten. Onks nää näitä uittopäitä tämmösiä? Nää on vähän uinaa jikipappa. Tasureita kyllä riittää. Ne pitkä liukupilikki. On hyvä syvällä justiin pelikki, niin vähän isompi tuo hahmo. Joo. Kiitoksia hemmetisti. Lähdetään testimään nyt tää kevät.